Aika loppu kuulemma. Oh hei, siinä oli kyllä rahaa ihan sun jalkojen välissä, oli paljon onnea, piste vaan peli. just loppu aika. Sä pelasit Se tosi voitti hyvin, jo. Timo. Sä oot finaalissa. Sä oot loistavasti pelannut tänään. Annetaan vielä yhdet aplodit Timolle. Timolla oli Musta loistava. joo, se oli ihan looginen ratkaisu jo, et ei ehkä järkeä katsoa 2 minuuttia, kun se pelailee tulla itekseen, kun se voitti jo ne muut. Hieno suoritus. Uskaatko lähettää Timpalle tämmöstä lentosulkapoikasta? Varmasti. No niin, kamera Heidiin ja Niin lentosulka lähtee. Timppa. Lähdy Siellä. Kamera täällä. Noi, hyvä. Miltä tuntui Timo saada lentosulkku? Varmaan hyvältä. Tuliko perille? Varmaan napsa. Se menee vähän ahdistuneeksi. Olisikohan meillä sitten pikkuhiljaa aika rupea kattelemaan niitä meidän pikkukallepaksi? Sieltä se tuleekin. Meidän Maria. Sulla on tonne Gilda-look tänään, tonne vähän kohtalokkaampi. Timo on kyllä joku Aloita sä. 13-vuotias. Opettaja kysyy Pikkukallelta, oletko ollut sairas, kun olet ollut poissa koulusta? Joo, ensin mulle tuli tulirokko, sen sammutti vesirokko ja jäljelle jäi tuhkarokko. Voi. Oikein mä luetkaan. Pikkukalle oli tulossa Ruotsi-Suomi loppuottelusta, kun Luberin edessä ajoi Pikkukalle päälle auto. Kuski tuli autosta hätääntyneenä ja kysyi, miten kävi? Pikkukalle vastasi, Suomi voitti 4-1 Gliederin. Joo, sitten yksi vielä. Äiti torui Pikkukallea. Sen sijaan, että makaat katsomassa televisiota, voisit vähän auttaa isää läksyjesi tekemisessä. Ei paha. Luetaisiko vielä yksi? Mitäs luulet? Mulla Ei sä lue, kun mä luen. No lue Hiljaa. sulle. Tästä vaikka tämmönen. Tavaratalossa oli Hiljaa. joulupukki, jolle sai esittää lahjatoiveita. Pikkukallekin odotti rauhallisesti vuoroaan. Kun hänen vuoronsa tuli, hän potkaisi napakasti pukkia sääreen ja karjaisi. Siinä sinulle viime vuodesta! Well, se oli siitä. No pitihän tähän yksi huonokin vitsi lukea. Niin. Joo, ne lähtee ne kuulokkeet sitten. Kuulokkeet lähti niinku näille voittajille. vähän Tälle tommonen huonollekin vitsille jo pannaan juttu. kuulokkeet. Annetaan se aplodit Melkoinen ohjelma. Marjalle se oli niin nätti taas tänään. Se Timo oli joku Se on ihan kiva olla lapsi. täällä TV-hommissa, kun kauniin naisten ympäröimänä. Vai mitä On sanot? tässä vähän kaikesta. Kaiken näköistä Hyvän näköinen Mari. pylkä siinä pöydän toisella puolella. Niin on niistä naisista. Se luki jotain niinku... Joku sanoi, että se on Kaikista Virosta, ei se luki tällä Viro-aksentilla sen viesti. Ei. Sitten Sillä ruvetaan kunnon pelaamaan liioitella finaalia. rasistisella. Mitä se tuosta tuntuu? Olisiko Se ollut on kiva tämmöstä mennä meininkiä olympiaan? vähän. No totta kai, mutta täytyy antaa toisillekin mahdollisuus. Toisillekin pitää antaa aina mahdollisuus. Näin on. Meillä on sitten siellä finaalissa, oliko meillä Jussi ja Timo vastakkain vai miten se meni? Eikö meillä ollut? Jussi varmaan aloittaa. On se Jussi siellä? Juu, asiat. Sä oot holdissa. Nää meni vähän Meillä on eri ensimmäisenä lailla. pelinä, ei kun siis ensimmäisenä, kun Flipperi on siis niinku tämä peli. Ja uusi tämmönen Meltdown-asetelma. Aha. Elikkä pelkkää vitosta kun painelet, niin pystyt pelaamaan. Nyt Selvä. paat vitosen pohjaan ja pidät vähän aikaa siellä, niin saat voimaa tuohon palloon ja se nousee ylös. Ja kaikki siivet Joo, liikkuu sillä sit Jussi saman ja musta tuntuu, että Timo voittaa kyllä. Sitten vaan yrität ottaa mahdollisimman paljon pisteitä. Flipperi on kaikille tuttu peli, ettei tässä sen ihmeellisempiä kujeita oo. Ai nyt kun on oikea flipperi, se on vähän tönästä. Tää on kyllä aika tuuripeli Hyvä, alana nyt. nyt menee hyvin. Noin monttuihin vaan. Ai nyt eka pallo nipsahti ulos. Kauheen huuto. Ei mitään hätää. Mitään hätää ei oo. Keräät sieltä ylhäältä vaan niitä värejä ja pinnoja ja noin ja ei ihan osunut siihen. Eikö Jussi ollut Mitäs käy nyt? 21? Ei me. Oi, kimpoilee paha. Ai hyvin haltattu. Oliko se Se lähti 21 lujaa vuotias? ja se meni kans pihalle. No niin, nyt jännitys tiivistyy. Viimeinen pallo. Viimeinen pallo. Miten käy? Se meni tonne. Tuolta tulee paljon pommoja. Silloin kun tossa reiässä on valkoiset reunat, voi päästä sisälle. Ja silloin tulee pisteitä ihan mukavasti. Rauhallisesti, älä panikoi. Panikoi aina Joo, tuo. tää kyllä. Kuka voittaa? Oi, hyvä. Ylös vaan. Rikki on No, ihan katkeeks se näillä vaan? metreillä 5000 rikki. Hyvä. Ai, ulos meni. No, 5630. Ei mikään huono. 5630. Eikö tää Panna kesken mieleen. tää jakso? Muistatko? Tätä jäädä. Ei niin. Mulla on hyvä, Loppukuun. mutta aika lyhyt muisti. Niin on. Erittäin hyvä, mutta erittäin lyhyt myös. 5630. Muistaakseni. Ressu Red. 5780. Eikö se- Mitä se on? Oi, Ei mitään Frederik. hätää. Seuraavaksi tulee Oi, katsotaan tää. Tässä vessas, katsotaan sit toi.
Nonni. Tää on muuten 96, tää on nyt niinku... Tää on next season. Otaanko tuotantoarvo räjähtää? On nimeltään Pitfall. Siinä seikkaillaan sellaisessa viidakossa ja tulee kaikenlaista e-mailista otusta vastaan. Ja tilanne on se, että siinä liikutaan 4. ja 6. niin vasemmalle ja oikealle. Se juoksee niinku... Jeväli on silloin joku pitkin, 60. Viidakkoa pitkin. 2. voit hyppää suoraan ylöspäin. Boing. Ja sitten 1. ja 3. hyppää niinku silleen sivulle. Jaha. 5. voit muistaakseni ampua kiveen ja 0 voit lyödä niinku ruoskalla. Täällä vissiin alkuskipa. Tää on Vai tämmönen tästä Indiana muuten Jones. kokonaan Se tää tulee jakso. kaiken erilaista estettä vastaan, sun pitää niistä niinku selvitä. Eli siinä nää on niinku lyhykäisyydessään nää ohjeet. Mut me lähdetään siihen peliin, niin voit vähän aikaa sinne testailla niitä nappeja, ettei tarvitse heti ummikkona lähteä syöksymään sinne vaarat teille. Voidaan pikkasen kokeilla vähän, mitä se näyttää. Sulla on 2 minuuttia aikaa ja yrität saada niin paljon pisteitä tehtyä kuin mahdollista. Selvä. Pannaan peli ruutuun ja kokeilepa nyt, painelepa siinä vähän, että panna 2 esimerkiksi siinä, niin No nyt sä niin. juokset eteenpäin. Siinä käännet tulee heti vastaan. Sepähän on gamer. Käänny ja ruoskaa peli. Toinen suunta. Käänny. Käänny. Eh. Paina, käänny toiseen suuntaan. Paina 0. Älä käänny, me vaan eteenpäin. Ei sä painitte karkuusta käänny. Se tulee sen selän takaa, pisti sua taas pyllyyn. No, Juokse tää vaan. tämmönen. Ja varasti, nyt siinä on tonne lätäkkö sun edessä. Ai, ja sinne menit suoraan lätäkkö. Sun pitää odottaa, että se lätäkkö niinku vetäytyy kasaan. Nyt Aha. varovasti eteenpäin nyt. Älä juokse niin En kauan oo saanut vauhtia. facecami tohon. Kun se käärme tulee, niin sit rupeat huiskii sillä 0. Huiski. No Noin niin. kato, siinähän meni käärme sipuliksi. Sitten vaan jatkat matkaa, noin ja se tulee toinen käärme vastaan ihan kohta. Ja sit taas heti ovat käsi 0 ja... Ai se tukkaa vielä. Nyt menet sen lätäkön reunalle. Nyt just kun se on pienellä, nyt tuli käärme vastaan. Hyvä! Hyviä toi lähti. Tää pelaa ihan hito hyvin. Hyvä! Nyt varasti taas sinne lätäkö, odotat Tää on pelannut ennenkin. Sitten pinkasit yli siitä. Just Treenannut oikein kyllä. meininki. Sitten taas käärme siinä. Käänny toiseen suuntaan, käärme tuli selän takaa. Ai, sä oot siellä montussa. Älä mene siihen lätäkköön taas. Ei, nyt se käärme hyökkää sieltä. Karku. Ja nyt käänny toinen suuntaan, kun se on selän takaa. Nyt läisken siitä. Läiski. Kertaa miten käy. Mä läiskin tuolla pimennossa. Nyt loppus koneet. Nyt sen jälkeen pitää painella 5, kun sulla ei enää kuin ruoskaille loppu Eikö? nimittäin noin kivet tosta lingosta. Mut odotat meidän kasaan taas juokse äkkiä yli. Sitten ruoskaa Oi. 5 painelle vaan se, että saat sen Ai nyt se Sakurin mikä piikkisikaan tökkii sua oikein urakalla. Yritä karkuun päästä. Nyt sieltä saat lisää paukkuja. Nyt sä pystyt juoksit suoraan seinään. Nyt sä voit ampua taas sillä. Käy nyt takaisin päin, kato. Sitten voit kävellä sitä mäkeä ylös. Ja sit hyppääpä sillä. Millen päin ylöspäin? Ei kun sä kävelet vaan takaisin päin, kato, niin se kiipeää. joo. No voit sen sinnekin lähteä Halo, hyppään. Nyt halo, kun painat halo. ykköstä, niin se hyppää sinne ylöspäin, kato se oksalle. Noin, ja voit lähteä hyppimään sinne, kato. Ai nyt se putosi alas, vaan nyt tulee taas se piikkisika sieltä. Ja sinne meni lätäkköön. 525 pistettä. Toi vähän esittävälle, että se on pelattu tää Siellä ilta. ei vähän aikaa mennä, yritä vaan läiskiä täällä käärmeitä hengitä. Eti taas, noin, hyvä. Mulla on kyllä Tuli lisää oteet pistettä. tähän 15 peliin. sekuntia aikaa, vielä olisi ehkä yhden käärmeen ehtinyt tappaa, mutta aika loppuu juuri nyt. Noin, ja 650 pistettä. Tää meni aika hyvin. Sehän meni ihan mukavasti, kuule. Joo. Tää on ihan mukava peli tää. Siinä on tommoista kunnon meininkiä, No. siinä on tämmönen vähän Indiana Jones-tyylinen tommonen seikkailu. Sitten kun pelaa pidemmällä, siellä on kaiken näköistä apinaa, Kyllä niin rotkuu ja maksettu kaiken näköisiä tämmöstä, patsaita vähemmän metsästää ja muuta. kiinnostaa Mut tämmöstä 650 pistettä, se ei ole ollenkaan hullumpi saavutus. Joo. Ensikertalaisena. Hyvä. Aivan, kun vielä just tuossa tunnustit, että näitä videopelejä niin hyvin pelaa. Ei. Selvä, sit me otetaan haastaja tähän näin, ja jos Fredrik pikkasen viisit väistyä sitä siihen viereen, niin Mikko Haapanen tulee sieltä. Tervetuloa Mikko, annetaan Mikolle pikku aplodit samalla siinä sitten. Tervetuloa Mikko. Näitkö tiedä varmaan mistä kun tuossa tommosesta. Frederik pelasi? Noin, kuulitko ne ohjeet kanssa, että 4 6 juoksi sivusuunnassa, 5 Pikkusen ammutti ravistamassa linkoa, Herkulessa, ei kun kyllä 0 sä tiedät. ammuttiin linkoa, 5 ruoskaa. Jommin kummin päin kuitenkin. 2 hypättiin suoraan ylöspäin, 1 3 sille niinku sivulle 5 samalla lailla. Sulla on muuten komea värinen tukka. Onks niin, kumpi on punatukka, isi vai äiti vai postelioni? Isä. Isi. Mukavata. Sitten kuule, yrität panemmaksi, Fredrik sai muistaakseni 650 pistettä, eli sun pitää saada enemmän, koska jos sä vedät samat vaan, niin silloin Fredrik voittaa, kun se oli kuitenkin niin kuin aikaisemmin pelannut sen tuloksen. Hyvä. Selvä. Sitten me ruvetaan varmaan pikkuhiljaa pelaamaan. Pelin pitäisi olla valmiina ja silleen. No niin. Ai sä huomasit, että siellä oli paukut siellä takana. Nyt mä Hyvin skippasin huomattu. ton Ja sitten vaan posterioni siitä- jutun. Yritä mäiskiä nyt se käärme hengen, nyt sä vedät ruoskalla. Käänny, se pistää pyllyyn muuten, se toinen suunta. Selittäkääpäs auki, mitä se sanot. Sä panet paukkua menemään oikein
Ei tästä nyt näytä tulevan mitään. Käännypä toiseen suuntaan. Nyt siitä, noin hyvä. 75 pistettä. Sitten varat sillä lätäkkö seuraavaksi. Siellä ylhäällä on muuten niinku sivulle viistoon samalla lailla. Sulla on muuten komeen värinen tukka. Onks niin, kumpi on punatukkainen, isi vai äiti vai postelio? Isä. Mukavata. Sitten kuule... Miten mä en kuulu tätä ollenkaan? Fredrik sai muistaakseni 650 pistettä, eli sun pitää saada enemmän, koska jos sä vedät samat vaan, niin silloin Fredrik voittaa, kun se oli kuitenkin niinku aikaisemmin pelannut sen tuloksen. Mä vaan kuulin sen isä ja äiti. Selvä. Postelion ihan kokonaan kuulematta. Peli pitäisi olla valmiina ja silleen. No niin. Ai sä huomasit, että siellä oli paukut siellä takana. Hyvin huomattu. Ja sitten vaan siitä... Yritä mäiskiä nyt se käärme hengen, että sä vedät ruoskalla. Käänny, että pistää pyllyyn muuten. Se toinen suunta. Sä panet paukkua menemään oikein... Ei tästä nyt näytä tulevan mitään. Käännypä toiseen suuntaan. Nyt siitä, noin hyvä. 175 pistettä. Sitten varat sillä lätäkkö seuraavaksi. Siellä ylhäällä on muuten pussinyssykkä, että jos haluat lisää skodeja, niin sä voit hyppää sillä kakkosella ja sitten läiskätä sitä pussia sillä vitosella. Hyppää aina ensin kakkosta pomppaa ylöspäin. Ai nyt juokset vasta yli. Selvä. Hyvä, se käärme meni siinä. Hyvä. Jonteen ohjattua epäselkeä. Seuraava lätäkkö. Varo sen jälkeen sieltä tulee se piikkisika vastaan. Nyt äkkiä yli ja sitten... Ei kun siinä onkin vielä yksi käärme. Varo sen lätäkössä vielä. Ei, et mennyt tarpeeksi pitkälle. No ei se mitään, sulla oli vasta ensimmäinen ukko. Sulla on vielä pari jäljellä. Noin, se meni miehekkäästi. Varo niitä, sulla ei kuin 15 kiveä enää jäljellä siinä pussissa. Just toi on ihan oikea systeemi. Noin just, hyvä. Oi. Sitten varot sitä siitä lätäkköön. Noin äkkiä kipasit taas yli. Käärme tulee vastaan. Takaisinpäin, käänny taas toiseen suuntaan. Tää on parempi peli kuin ne muut. Se menee matalalle, varo. Toisen suuntaan. Noin hyvä. 600. Nyt on Frederikin pistemäärä kyllä katkolla aika paha. Sulla on vielä yksi ukko jäljellä ja 600 pistettä. 50 pinnaa pitäisi saada vielä lisää. Äkkiä onko se yli? Siinä on käärme vastassa. 700 pistettä tehty. Siellä oli kato pieni pussukka piilos siellä, että sulla on niinku periaatteessa homma hanskassa. Mutta pelataan tässä nyt 825. Hyvä meininki. 30 sekuntia jäljellä. Ja siitä äkkiä, nyt tulee piikkisika vastaan. Anna mennä, tulitusta. Ammu vaan, mennä. Ei sun loppu noin. Sun loppu paukut, nyt sun pitää vaan räiskiä, sitä ei auta muu. Noin, siinä meni sekin. 1275. Ja sitten vaan juokset eteenpäin vielä siitä. Siellä on pussi nyt ja käännyt takaspäin. No niin, että juokset vähän kovaa seinää, sattuu vähän päähän. Takaspäin, siitä hyppää nyt taakse. Noin, ja siitä tuli yksi elämäkin lisää ja 1225. Tää tuli pelaamaan. Sä oot hirveä moottori. Siitä vaan hyppää tiellä. Hyppi vähän sinne, niin päästään niinku katteleita oksia vähän. Ja aika loppuu, noin! 1225 pistettä. 1825, se oli todella hyvin pelattu. Sä pääsit niinku tästä niinku komeesti niin sanotusti finaaliin. Et finaalipaikka on jo varma. Et onnittelut ja annetaan vielä pikku aplodit. Oli loistavaa. Hyvä. Ja sitten Reetu takas siihen ja me odottelee tuonne katsomaan, me pyydetään, kun finaaliaika koittaa, niin päästään jatkamaan tästä hommia. Tää oli kova mestari tää äsken. Se oli kyllä kova, et yhtään huonolle miehelle hävinnyt. Se on treenannut salaa kyllä varmaan, usko se on peli kotona. Ei varmaan edes salaa treenannut, vaan ihan niinku kylmän viileesti ottanut valmentaja ja ruvennut reenaamaan. Kyllä. Ja sen verran loistavasti meni. No tällä pohjalla ollaan. No niin. Ja seuraavaksi sitten ruvetaankin varmaan katselemaan vähän näitä vinkkiosaston juttuja, että minkälaisia pelejä, uusia pelejä on tulossa markkinoille. Eli panna tipsit pyörimään! Atari Jaguarin Battlemorpheli jatkaa Morphelien sarjaa kunniakkaasti. Peli on hyvin pelattava ja missioissa on mukavasti erilaista toimintaa. Lentoa, sukellusta ja niin edelleen. Grafiikka on hyvähköä polygonisella, eikä pintoja ole tuttuun tyyliin teksturoitu. Peliä pitää hetki pelata ennen kuin siihen pääsee kunnolla sisälle, mutta pitää ollakin, jos haluaa pelin kestä. Äänimaailma on keskis asua, mutta hyvä pelattavuus nostaa arvosanaa aina 8,5 asti. Okay. Test runs on the War Griffon infiltration fighter are complete. Delivery system is successful. Miksi tää joku trailerivideo kestää pidemmäksi arvostelu? Olisiko mitään näyttää vaikka gameplaytä siitä tai jotain? Stand by for war. No niin. Aika päänäköinen. Tosi raju räiskintäpeli Sony PlayStation. Tai eri peli. Tyylin grafiikka, äänet ja 3D-rendaus on huippuluokka. Viton makuun tämä peli on hiukka liian verinen, mutta kyllä upea visuaalinen ulkonäkö sai minutkin peliin uppoutumaan. Peli kärsii hiukka niin sanotusta tylsiintymisefektistä. Ja kun on jonkun aikaa pelannut, ei pelistä löydy enää mitään uutta.
Tämä on pieni miinus kaikissa Sony PlayStationin peleissä. Asema on uusi ja ulkonäköön ja ääniin joutuu kiinnittämään huomiota enemmän kuin vanhemmissa pelikoneissa. Silloin itse pelattavuus hiukan kärsii ennen kuin pelivalmistajat tottuvat uuteen laitteeseen. No, pisteet kuitenkin erittäin hyvät 9-. On kyllä oikeesti kun on verkireskit. On messailypeli. Kun nykyistä on teilläkin. Mä oon posahtaja näyttää vereksi. Melkoista, että tämmöstäkin on ollut niinku lasten aamuohjelmassa. Super NES-aseman International Superstar Soccer Deluxe on viilannut juuri niihin epäkohtiin, mitä Deluxettomassa versiossa jäi kaipaamaan. Maalinteko ei enää salata vanhat harhautukset kaavaa, vaan mukaan on tullut koko repertuaari ampumiskaali. Samoin on taklauksien laita. Pahan rappauksen jälkeen paarien kantajat tulevat hakemaan miehen kentän laidalla. Toisaalta vaihtoehtoisesti taklauksia voi myös välttää hyppäämällä pallon kanssa. Myös valikot ovat laajentuneet, ehkä liikaakin. Deluxe-version grafiikka on tuottanut parannuksia. Niitä tehdään lisäykset, jonotuspaikat, kahvilat, ruokapaikat. Onko tää eri peli? Hei, muikkuiltaa. Perunan koostumus. Kerropa lisää. Joo, ja Tilt TV:kin oli niinku aivan... Sanotaan, että laatu oli kyllä aika karseet. Mutta joo, parempi kuin nämä peliuutiset. Mutta siis noi peliarvostot on niinku tommoista luokkaa ihan kuka vaan. Donne, joka ottaisi kamerat paremman arvostelun YouTubeen. Ja sitten jatketaankin tässä eteenpäin, eli tarkoituksena on nyt selvittää, kuka lähtee Reetun piesuttaa ihmistä, eli Mikako se oli se, joka sut hakkas? Joo, Mika hakkas mut kyllä. Joo. Aika tylysti. Niin, sitä vastaa finaali. Meillä nimittäin tässä seuraava peli tulossa, ja se on toinen katukorispeli nimeltään White Man Can't Jump. Pitääkö muuten paikka? White Man Can't Jump. Joo, pitää paikkas kyllä. Joo. Mustat miehet hyppää kovempaa ja korkeammalle. Joo. Mistäkään se muuten johtuu? Mikä siis? Joo. Ei mitään. Mietin tässä itekseni vaan kaiken näköiset. Mut hyvä, meillä on seuraavana pelinä tämmönen White Man Can't Jump. Ja Jukka pitäisi olla siellä tulossa pelaamaan. Reetu, seisoskella siinä vieressä, niin voit vähän kanssa kommentoida, kun poika pelaa. Että... Jukka, terve vaan. Terve! Ei heittänyt mitään. Elikkä meillä on korispelinä tässä sellainen White Man Can't Jump. Ootko sä nähnyt sitä aikaisemmin tässä ohjelmassa? Kerran pelattiin sitä tossa 2-3 viikkoa sitten. Ei oo muistu mieleen. Se on sellainen... Ootko sä nähnyt katukorista, kun ikinä pelataan 2 vastaan 2? Joo. Niin, eli idea on se, niin kuin, että se on se 3-ulottinen peli ja kato tuosta puhelinta, niin vitosella tehdään heitto. Silleen, että sä painat vitosen pohjaan, niin poika hyppää ilmaa, ja kun sä painat vitosen irti, niin heitto lähtee. Ja kaikilla muilla napeilla siinä vitosen ympärillä niin kuin liikutaan, juostaan siihen suuntaan, mihin se niin kuin loogisesti sitä vitosesta niin kuin näyttää se nappi. Eli niin kuin kakkosella mennään niin kuin kauemmas sinne ruudusta sinne päin, ja 8 käännetään takaspäin, juostaan tänne ja niin edelleen. Tätä olisi vähän vaikeet. Ymmärrät sä? Ja 0 sä voit syöttää kaverille. Jos sä painat 0 lyhyesti, niin silloin se vaan hämää syöttää, jos painat sitä pitkään ja päästä irti, niin silloin se syöttö lähtee. Joo. Sun ukko on se, jonka päällä on sellainen sininen kolmio siinä sitten, kun mennään. Tietenkin mitä lähemmäs ajaa koriin, niin se parempi todennäköisesti heitolla upota sinne. Joo. Ja sitten joka kerta, kun saat pallon haltuun, sun pitää käydä 3 pisteen viivan ulkopuolella. Juoksee niinku viistoon. Nyt se eukko pitää sitä aika hyvin pussaa, että pääsee juoksemaan. Se ohjelma pitää kiertää sitä vähän se. Sieltä noin päästä sitä puolelle, sitä voisi ehkä yrittää heittääkin. Syötä, paina 0 pohjaa ja heitä, syötä. Älä enää. Ei nyt syötti, katsotaan saiko se haltuun, sai vielä haltuun. Siitä voisi lähteä heittämään, vitonen pohjaa. Paina vitonen. Okei, sit heitä vaan. Nyt ne vei pallon sulta. Vitosen lähtee heittämään. Nyt on taas vähän kämäsen oloinen peli. Eli paina niinku vitonen, nyt sä voit blokkailla sinne. Ne veti kauhean donkin noin vastustajat. Nyt sun pitää taas käydä 3 pisteen viivan ulkopuolella. Noin, juokset sinne, hyvä. Sitten takaisinpäin. Sitten kun haluat heittää, niin paina vaan vitonen pohjaan ja... Noin just. Ja siellä, ei se ole helpompaa, ei kun vaikeampaa. Paat vaan vitosella siitä noin, niin se on siellä. 2-2 tilanne. Tilanne on se, että arvostellaan sillä lailla, että omat pisteet vaikuttaa ensin. Ja sitten jos on tasatilanne, niin katsotaan paljon vastustajan saanut pisteitä. Eli keskity vaan niihin omien korien tekemiseen, niin tilanne on hyvä. Nyt sun oma ukko on tuolla juoksemasta reunasta ulospäin, niin kuin näet tuolla sivussa. Se on toi keltahorsolot sinne, joka nyt lähtee keskelle päin, näet sä? Mielenkiintoinen nimi kyllä. Se, joka hyppii sinne, kun sä painat... No nyt ne teki korin, nyt sä voit käydä hakemaan sen pallon sieltä alta. Hauska. Noin.
Nyt sä voit lähteä juoksemaan tänne ulos, eli paina kasia. Ne kato töniin sua, sä et lähde mihinkään. Juokse vaan pallon perään ja nollalla voit töniin kato noita just tolleen. Noin. Siitä heitto lähtee. Ei mennyt. Siitä heitä, sä oot hyvin korjalla. Ei tästä pelistä kun saa mitään, mitä tässä tapahtuu. Hyvin pelattu. Ja sitten virpi kehää. Virpi. Virpi! Virpi! Aha, sieltä tulee virpi. Istuppa siihen, tervetuloa virpi. Katsoinko toi joku aikuinen? Kuulit sä noi ohjeet tuossa äsken? No suunnilleen. Suunnilleen, elikkä Joo. vitonen oli heittonappäin. Joo. Eli vitonen pohjaa, niin se niinku hyppää ilmaan ja sitten kun pääst vitosen irti, niin silloin lähtee heittoon. Just. Ja silloin se lähtee niinku aika hyvin siinä kohtaa, kun se pysähtyy sinne Yleensä ilmaan ainoa korkeammaksi, aikuinen. kun silloin niinku tärkeä heitto ja niin edelleen. Nolla pystyy syöttämään tai tönimään silloin, kun sulla ei ole palloa. Ja sitten kaikki muut näppäimet sinne ympärillä niinku liikuttaa loogisesti siihen suuntaan niinku vitosesta sitä ukkoa, niinku, mihin se nappikin osoittaa. Okei. Eli tämmönen systeemi. Luulet sä selviävästi? Minä mustutan En tiedä. silmiäni nyt. Oot sä ikinä pelannut oikeesti korista? Tolleen niinku... En. Et oo kouluskaan kokeillut No koskaan. silloin jos. Niin silloin joskus ajat sitten, niin vähän tullut heiteltyä. Aivan. Tykkäsitkö koriksesta? Joo. Se oli mukava. Mäkin tykkään. Mä itse asiassa käyn pelailemassa silloin tällöin vähän korista, että se on aika mukava peli. Mitäs se Mutta muista sitten, että aina kun saat pallon haltuun, sun pitää käydä se 3 Yrittää kyllä pisteen viiva kovasti ulkopuolella. pidetään Tiedätkö, ohjelmaa 3 pisteen viiva? Tiedä. Oletko ikinä pelannut No sitten ruvetaan korista? varmaan pelaa. Peli pitäisi olla siellä holdissa ja silleen. Muuttis Elikkä sä oot nyt toi viiva tuolla pään päällä. Nyt sulla on pallo, että siitä vaan vaikka heität. Nyt ne tönäs nurin, kato. Liian kauan paikalla, niin rupee töniä. Nollalla sä pystyt tönimään niitä, että juokset vaan lähelle ja painat nollaan, niin pystyt tönäsemään. Airball. Nyt ei kukaan, nyt heittää taas kaverit. Ei vieläkään mennyt sisään. Yritä tsemppaa, pallo. Nyt sä sait pallon haltuun. Nyt tuu ulospäin. Ei sä et voi vielä heittää. Nyt voit heittää. Heitä vaan. Juu, mä sulla laitoin ei webcamin rusti siellä. hetkeksi Ei kun pois. hetkinen. Laitan silmät. Oli siellä, se oli. 2 pistettä. Hyvä. Hyvin estät siellä vaan, pidä vaan. Nyt sä seisot tuossa keskellä, Vedän ettei niinku karua, mitään että näet. se Hypit ei tarvii tossa nähdä. tyhmänä näköisenä, mutta ei mitään. Mutta kimppuu vaan, hyvä. Sait pallon pois. Et ihan saanut, kaverit ehti hakee sen. Mä en vieläkään Eikö se tiedä, vähän millä vaikea hahmolla toi hahmottaa pelaaja tuonne pelaa. kolmiulotteinen? Ei todella. Ja nyt ne donkkas. Käy skipata 2-2. Sitten vaan mitään muuta kohta pallon haltuun. Mutta ei aika loppu nyt! Oi. On tää jännä peli. Hiki tulee ihan pelkästään tässä katellessa. Kyllä. Miltä tuntuu pelata tolleen niinku No vähän ufolta. vähän ufolta? Joo. Se vaatii vähän hahmottamista ne kolmiulotteinen homma ja ei se mitään helppoa ole, että voi kuka tahansa tulla sieltä kotikatsomusta joskus yrittämään, niin ei pidä tässä sanoa, että mä olisin tehnyt paremmin kuin se on, nimittäin ei oo tosiaan mitään helppoa. Ei. Mutta mä sanon sen verran, että on yhtä vaikeeta sillä oikealla ohjaimella. Tuo puhelin ei tee tätä ollenkaan niinku vaikeammaksi sitä hommaa. Tuo puhelin on tää yllättävän hyvä peliohjaaja. Mut kiitos sulle Virpi, Kiitos. sä et kuitenkaan nyt päässyt jatkoon, mutta saat kuitenkin meidän lohdutuspalkinnot. Saat paljon joku vapaa-valintaisen peli joka tapauksessa. Ja sitten seuraava pelaaja, tuolla Hyvä Jouni siellä lohdutuspalkinto. valmiina pelaa. Parempia kuin joku mankka. Terve Jouni! Sä oot varmaan kuullut noin ohjeet tossa jo moneen kertaan. Kai mä ne on. Elikkä vitonen on heitto. Mä näytin ihan tolta Eli kun lapsena. What? Mulla on se joku emotekis siellä. Mä oon ihan ton näköinen. What? Tossa. Toinen kirjaimesti minä. Liikkasinko mä sit mun nimeä? Mä näyttää aivan multa lapsena. vitosen painaa pohjaan, niin ukko hyppää ilmaan ja päästään irti, niin silloin lähtee Mä oon heittämään. toi. Nollalla voi syöttää, Kai mä tai sit silloin kun sulla olin ei ole tuolla. palloa, silloin voi töniä. Ja silloin kun sulla ei ole palloa, niin vitosella hypätään blokkaamaan luonnollisesti. Ja sitten kaikki muut näppäimet siinä vitosen ympärillä on niinku liikuttaa sitä ukkoa Jep, siihen suuntaan. se on Niin se oikeesti näyttää, eli kakkosen aivan niinku liikaa tavallaan mun näköinen sinne lapsena. syvemmälle sinne kentälle ja kasilla taas lähemmäs ja niin edelleen. Luulet sä ymmärtämässä? Joo. Hyvä. Minkäs ikäinen Karju sä oot? 11. 11. Meinaat sä pestä nää kaikki muut? Ootko mun kuollut? Et tiedä. 3 koria pitäisi heittää, että pääset jatkoon. Onks 3 koria, tuntuuko pahalta vasta niinku... No, sano vaan. Tuntuuko pahalta rastilta? Kyllä se varmaan. Ääni oli Kyllä se varmaan on paha rasti. mukana. Ja muista, että sun pitää käydä tosiaan sen 3 pisteen viivan ulkopuolella, muuten ne No, korit tästä teet, niin niitä ei 2000-luvun alussa. lasketa. Eli se on aika tärkeä juttu. Peli sitten varmaan pyörimään. Elikkä nyt siellä on vastustajilla ikävästi kyllä just pallo hallussa, mutta ei mitään hätää. Noin, nyt sai pallo itselleen. pelistä mitään. Yritä ajaa sinne mahdollisimman lähelle 3 pisteen. Heitto sisälle! 3 Okei. pistettä! No katsotaan tää. Valtava suoritus heti kärkeen. Sitten ei mitään muuta kuin leikkimään. kimppuu, vaan nyt sulla on taas pallo itselle. Sullahan on kova meininki. Sitten käyt siellä ulkopuolella just noin ja sitten takaisin sulla on taas heittotilaa siellä. Heitto lähti. Ei jupannut, mutta toinen kaveri alla heitä uudet. Sä oot ihan kori alla. Ja sisällä! 5 pistettä! Täällä on ihan hurja meininki. Sä oot käytännössä katsoa voittanut jo, mutta pelaillaan tässä nyt vähän aikaa, kun kerran sujuu näin hyvin, niin Mielikuvituksella saa sun. muutkin nähdä mallia, miten korista pelataan.
No, Kolmonen, mut siellä on toinen jätkä No alla joo. ottamassa palloa kiinni. Hae Tää vaan, ohjelma nyt aika nyt poikkeus. ne veisota pallon, niin tönäs on nuri. Nyt sä voit itse töniä kans nollalla. Meet siihen lähelle ja paina nollaan, niin tönäsee nurin niitä kundeja. Ei Tönää kepsi nollaa yltää vaan myös. painat sitä nyt vaan ja taas sinne eteen ja... Nyt on Onko vapaa pallo Vadella? siellä kulmassa. Juokse, hakee, juokse! Et ihan ehtinyt. Kiinnittyn tilaus. Kaverit heitti, mutta ei saanut sisälle. Heitti taas. Ei saanut vieläkään. Juokse kulmaan, hakee pallo. Jep, Juokse, mä olin juokse. aika Hyvä, hyvä nyt sulla on pallo. pelaa Tuu taas ulos tänne, niin saat 3. Niin että lähtee noin, nyt lähti ruksi pois sieltä. 5-0, hyvä heitto taas. 3, joo niin, ota pallo taltu. Taas heittä siitä vaan, siitä on hyvä paikka. Vähän jäi vajaaksi, siitä vaan. Ei, vieläkin tuli ulos. Perään vaan, yritä saada pallo haltuun. Ei, toi kaveri ehti hakea se. Nyt sulla on pallo taas, hyvä. Heitto lähti. Rim taas meni ulos tosta, mikä tää nyt on, tää renkaasta Huono ulos. RNG. Ja sieltä taas heitto. Sulla on hyvä meininki. Sulla on kauhea painos. Heittoja lähtee koko ajan. Juokse vaan sisälle, juokse sisälle vaan sinne. Yritä päästä 3 pisteen heitto. Ja ei oo siellä päinkään. Se oli vähän niin sanotusti hutastu heitto, mutta taas sait pallon haltuun. Sulla on hyvä silmä tässä kolmilotterissa hommassa. Selvästi pystyt juoksemaan sen pallon aina pois sieltä. Nyt juoksi sen sisälle ja nyt on hyvä heittopaikka. Anna mennä vaan. Ja sisällä 7-0. Kyllä menee hyvin. Menee kyllä peli aika rajuksella, tönnitään toisia kyllä aika huudet. Nyt Ei painaa kaadu palloa sentään, pois ja Forsu. 5 sekuntia jäljellä. Porsu, kai sinä et oo ottanut jotain. 5 sekuntia aika loppuun. Nyt aika loppuun. 7-0. Ei oo kukaan tämmöstä tulosta vetässyt ennen tässä pelissä. Loistava suoritus. Go gamer. Se on finaalipaikka. Miltä tuntuu? Ihan hyvältä tuntuu. Kissuja vaan. Sähän pääsit tässä tavallaan yllätyspelaajana No joo. mukaan, eikö näin ollut? Että täällä oli yksi varsinainen pelaaja ei tulematta, niin me otettiin täältä yleisöstä säkärillä vedettiin yksi pelaaja, se on tässä ja se on finaalissa loistavalla suorituksella. Annetaan vielä yhdet pienet aplodit. Aivan Mä kyllä muistan, että mä olin tuolla, mutta aina sit oli. Hyvä! Ja sen jälkeen me lähdetäänkin katsomaan peliuutisia. Sä voit mennä istuskelemaan tonne, niin me huudellaan sua, kun finaaliaika koittaa. Ja Sola Reetu taas tähän takaisin istumaan vähäksi aikaa, että ei Reetu tarvitse tuossa seisoskella Niin, no koko päivää.